Toivottavasti sulla on huikea päivä menossa. Me ollaan taas täällä Possissa. Ihmettelee, että mitä keksitään tänään. Nimittäin live show on tulossa jälleen kerran. Oikeeta punaista. Jaa! Herra Jumala! Herra Jumala! Tuutko valitsemaan mun kynsilakkoja? Mä voin valita tää. Joo. Teemme niin. Mä laitan siihen tätä kanssa. Miksi? Koska olemme Halloween. Niin, hei, meillä on muuten erikoislähetys tulossa. Halloween-lähetys. Toki nyt kun tää video tulee pihalle, niin joo, Halloween on jo mennyt, mutta ei anneta se haitata. Herra Jumala, älä säikäytä noin. Vali on valmis huitaseen. Oi, oi, jätkä huitas oikeesti. Oi, oi. Oh! Mitä te teette? Hei! Hei, hei, hei! Hei! No joo, okei, okay, näin. Tämä hyväksi. Aihan. Ei muumitaloa jätetä yöksi. Moi. Karkeloi kansa. Ja kun näillä soi. Hei! Vähän äkkiä menet. Niin se meni. Ei näkynyt. Lakko. Ei hemmetti. En mä tarkoittanu. Lakko, se oli vitsi. No, tyttömän. Lakko, se tuli takas. Joo, joo. No, huvit. Huvit. Battlee pukka. Mitä battlee? Kumpi saa kierrompaa silmät? Okei, sun vuoro sitten. Näytä miten kierronne menee. Onko se noin kieroutunut? Kieroutunut kaveri, että niinku. Okei, onko se valmis lähteä? Joo. Onko se ikinä kokeillut tästä hiirolokkua? Miltä se tuntuu? En oo kokeillut tämmöstä niinku aitoa. Feikkiä on. Feikkiä on. Feikki kutsi hiirolokku. Mitä nää viritetään? Hei, arvo mitä me voitais ottaa näillä kisa. No. Lyödään molemmat kädet yhtä aikaa näihin ja sitten ei saa päästä ääntä. Okei. Okay. Jotta mä oon reilu, sä saat valita kumman hiirenloukun sä otat. Mä otan tällä hemmä. Ja niinku ei ääntä. Ei ääntä. Okei, okay, onko se valmis? Joo. N, Y, T, nyt. Hieno suoritus, hyvä. Kiitos, kiitos. Otetaanko toinen vielä? Otetaan, mulla pomppas se jotenkin. No, N, Y, T. Mulla ei lähtenyt ollenkaan. Ai joo, mulla taas peräti. No niin, ja ääni lähti, ääni lähti. Seuraavaksi vuorossa langaistus, päästiin ääneen. Lakko jutesee mua täysillä futiksella. Tai mikä pallo tuo nyt onkaan. On se kova, on se kova. Kato tänne vielä. Kätellä. Hyvä, hyvin meni. Ei hemmetti, onks se Jaska? Jaska hei, mitä? Jaska. Onks, pitäis sun mennä maskiin? Ei tarvi, mä olin jo. Mut tuota, purkakaa noi tynnyrit. Mitkä tynnyrit? Noi sun takana olevat tynnyrit. Ai noin. Aa, okei, okei. Kiitti Jaska, kiitti. Jaska, sä oot joka paikassa. Joo. Onks nää ne tynnyrit? Purkakaa ne tynnyrit. Ai nää, okei. Ei, ei, what are you doing? What are you doing? Tota, Lakko, sun naama näkyy tossa. Tää ei mene läpi nyt. What are you doing? Okei, Lakko, puretaan nää tynnyrit. Mitähän täältä löytyy? Itse Lakko, sä ootko ahkeva jätkä? Niin, niin kans. Takasin sen. Vitsi, tää on Viini! Siitä saat Viini. Siitä saat ja tuosta. Ja tuosta. Onneksi me saatiin tehdä pihalle sieltä. Kyllä mä aina tiesin, että suomalaiset menee sekaisin ilmaisista ämpäreistä, mutta näkö, jos ne on isompia ne ämpärit, menee vielä enemmän sekaisin. Aika hauskaa. Ihan kuin huvipuistolaita. Jaska, seitä kaikki hoidettu nyt. Ei toi oo Jaska, se näyttää liian nuorelta. Ei se oo vaan käynyt vielä maskissa. Niin, se ei oo vielä käynyt. Niin, se on okay, menossa. Joo, joo. Hei! Oi, kato! Kato! Herra Jumala! Tän viikon palkka. Lame tänään kebulla.
Ja mitä täältä löytyy? Läskipukuja! Hope, hope. Yhtäkkiä mulle tapahtui jotain. No? Kato mun naamaa, kato mun naamaa. Mitä sulla? Mä kävin moikkaas Jaskaa tuolla ylhäällä ja näin kävi. Hei, ketä te ootte? Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Mut täällä on yksi, jolla ei oo mitään, ei oo maskia. Näyttää ihan samalta kuin joka päivä. Jarppi. En mä jaksa, mä lähden tällaisiin hömpötyksiin. Joo, ei kannata, mukaan. Ei kannata. Nää on kapitalistien. Viivi kyllä näyttää ihan samalta kuin joka päivä. Ei mitään eroa. Ihan niin kuin se olisi vähän viiksikkaisemmin. Niin on, vähän tällainen. Oikein hyvältä näyttää. Kyllä se kestää. Ai vittu. Kurpitsoja. Luuranko. Hämähäkin seittiä. Kinkku. Kello. Lisää hämähäkin seittiä. Ilmapallo. Mut joo, tänään meillä on Halloween lähetys ja tää on ihan mahtavaa, että jengi on panostanut. Siis lähes koko työryhmä on pukeutunut. Moi. Olen Anneli. Anneli. HP. Lakko. Siis kattokaa tätä työryhmää. Ihan huikea jengi tekee spossia täällä joka viikko. Vitsi, täällä on kova porukka. Jes, hyvä jengi. Siis Lakkohan on aloittanut Makeup Tutorial-kanavan. Kuinka sä teit tän meikin, Lakko? Yksityiskohdista mä en hirveesti lähtis puhumaan, koska muuten tää niinku video pitkittyy ihan älyttömäksi. Kuitenkin lähdettiin sillä pohjalla liikkeelle, että laitettiin vähän puuteen ja laitettiin meikkivartta semmonen, mikä tarttuu. Myös läpinäkyvää liimaa käytettiin. Jes, kiitos. Se oli sit siinä sillä se varmaan onnistui. Niin onnistui. Mutta meikkikanavaan tulee päivitystä myöhemmin. Sen hoitaa Lakkoliina. Possikauppa.com. Videon tiedoissa linkki tonne. Oh, se linkki on täällä. Ja mulla on täysin uusi puku! Mittatilauksena tehty meikäläisen. Se siitä sitten. Tähän jää Jarno. Musta tulee Dracula NYT. Mitä hemmettiä? Musta tuli joku prinsessan näkönen. Ei näy näytä yhtään Draculaalta nyt kyllä. Ne on ne kohteet. Mennään tekemään live. Hiitalan kammottavaa iltaa ja tervetuloa Possen suoraan Halloween-lähetykseen. Hei, nyt on kiire. Menkää. Eli pikkasen hoppu. Loppuhuipennus emoihaaste. Välissä täällä takahuoneessa on pikkasen hoppu tilanne. Ja sit mennään. Täältä löytyy tää meidän tyrmä. Joo. Onnea matka. Kiitos. Tää on nyt se Dracula. Noin, meidän Halloween-tyrmät serviään Petra. Kiitos ihan mielessävän paljon. Ja noin vaan taas yksi lähetys poskaa takana. Ja noin vaan taas yksi lähetys takana, seitsemän takana. Näitä tehdään vaan viikko kerran. Jarppi ja HP:ta talvi ei yllätä. Ei yllätä. Ei, tänään selvitetään nastat vai kitkat. Kumman sä valittisit? Kitkat? Vai nastat? Mitä Jaska, riittääks nuo nastat? En mä tiedä. Nasta juttu tää on kuitenkin. Talvi yllätti jälleen autoilijat ja nyt me etsitään vastausta ikuisuuskysymykseen. Nastat vai kitkat? Mun mielestä nastat. Mun mielestä kitkat. No testataan. Totta kai. Ootko valmis? Olen. Aloitetaan testi. No niin, Jarppi, miltä se nastat tuntuu? Ei, nää toimii ihan hyvin. Mitäs kitkat? Joo, nää toimii hyvin. Eli näin, palataan ensi talvena kysymyksen pariin, nastat vai kitkat? Jarppi, vitsi sä oot nasta jätkä. Sä oot niin nasta. Mä oon aina sanonut, että Jarppi on nastin jätkä ikinä.